tutustuminen kilpailevat Maxin 4035-4030. Niin, kaikki tuomarin puhutteluun yhtä aikaa, mutta ensin sitten tutustuu joukkoon 4035-4039. 39 on siis viimeinen ekaryhmän joukkue. Skarhaa! Ja kova ja korkealta liian hapokasta ja viimeinen pari uudista ulos radalle lähti Raja Hemon, Anu ja Riina. Sillä edellisellä koiralla myös ollaan liian hapokas mennään. Tuossa oli tämmönen pieni pikniktauko radalla. Muutamalla hyllyllä siitä selvitty ja ei tällä ruveta rypistelemään. Viimeinen koirakko vetää semmoset nollat tauluun, että ei mitään jakoja. Tulee yksi päivän nopeampia radoita tänne kilpailevien minien radalla ja erittäin hieno päätös tällä joukkueen radalla. Eikö näitä raikuvia aplodeita, tämä joukkue tulee näin hienosti maaliin. Ei ollut liian hapo.